Muistaaksä tän biisin? Jos et, niin tää on silloin 11-vuotiaan Matiaksen #dissaa-kappale, joka meni viraalis kesällä 2014. Mä luokittelen Matiaksen semmoiseen samaan lapsitähtisukupolveen Robinin, Toolin ja Isaac Elliotin kanssa, ja mä muistan ton biisi jostain mun omilta yläasteajoilta. Edelleen mä huomaan, että toi biisi vaan ajoittaa soi mun päässä. Se johtuu varsinkin siitä, jos joku edes käyttää sanaa dissaa. No, joku tämmönen kerta, mistä aloin miettiä, että mitähän tälle Matiakselle kuuluu. Robinit, Toolit ja Isakit on vieläkin vahvasti julkisuudessa, mut mä oon ollut kuullut Matiaksesta yli 10 vuoteen. Mä aloin selvittää asiaa, ja se meni niin pitkälle, että mä päädyin tekemään Matiaksen kanssa pitkä haastattelu hänen elämästään ja tekemään tämän video. Matiaksen tarina on ihan super inspiroiva, mielenkiintoinen, mut ajoittain myös traaginen. Mä toimin tässä videolla jonkinlaisen kertojana, sitten mä näytän vanhoja videoklippejä ja uutta haastattelumateriaalia, niin Matias pääsee itse kertoa kokemuksistaan. Sitten sellainen sisältövaroitus, että tällä videolla puhutaan muun muassa itsetuhoisuudesta, väkivallasta ja kuolemasta. Nämä kaikki on suoraan Matiakseen viittaavia, mutta ymmärrätte sitten videon aikana, että mistä mä nyt varoittelen. Tämä video kertoo Matias Mikkosesta, Suomen lapsitähden lennosta. Matias Mikkonen syntyi 0-vuotiaana vuonna 2003 Myrskylään noin 2000 asukkaan pienelle paikkakunnalle. Matias syntyi perheeseen, jossa oli vuoden vanhempi Mikael-veli, äiti Niina ja isä Timotea. Jotkut saattakin tunnistaa nämä Matiaksen vanhemmat nimeltä. Matiaksen isä Timotea Mikkonen oli media-alan moniosaaja ja yksi vakiokasvoista televisiossa 70-luvulta 90-luvulle. Timo teki esimerkiksi paljon juontohommia ja toi semmosia jenkkityylisiä talk show-ohjelmia Suomeen. Timotea tunnettiin myös siitä, että hän puhui suunsa puhtaaksi ja toi vahvasti omaa ajatusmaailmaansa esille, mikä on yksi syy sille, että Timotea jakoi suomalaisten mielipiteitä koko uransa ajan. Niina Mikkonen oli Matiaksen syntyessä 2000-luvun alussa tunnettu just tästä hänen ja Timon suhteesta. MTV on esimerkiksi julkaissut artikkelin vuonna 2009, jossa muistellaan, että kuinka Timo oli vaihtanut ex-vaimonsa nuoreen kampaajaan Niina Mikkoseen. Ja tässä jutussa suhteesta puhutaan salasuhteena, ja Timon ex-vaimo on myös kertonut medialle, että heidän suhteensa aikana oli pettämistä. Mutta näitä kohujuttuja ja nettifoorumeita pystyy kuka vaan lukemaan. Mä halusin kuulla Matiakselta, että miten hän kuvailisi omia vanhempia. Isä oli hyvin semmonen lempeä, mutta myös silleen tosi niin kuin jämppi. Faijalta löytyi semmoista niin kuin auktoriteettia, niin sanotusti, että Faija laittoi sen tietyn ilmeen päälle, niin sitten tiedettiin, että okei, nyt loppu. No. Tai näin. Totta kai mediapersona ja se minkälainen ihminen on oikeasti on erilainen, mutta kyllä Faija oli niin kuin semmoinen, että hyvin viisas mies, joka harkitsi ja ties mitä tekee. No äiti on hyvin rakastavainen niin kuin, ja semmoinen leijona-emo on valmis laittamaan oman hyvinvoinninsa koetukselle sen takia, että läheisillä olisi hyvä olla. Ja mun äiti on tosi älykäs kanssa ja sosiaalinen ja myös semmoinen nainen, että äitille ei niin sanotusti vee ittuilla. Mikkoset asui Myrskylässä heidän rakennuttamassa 344-isessä kolmikerroksisessa talossa, jota kutsuttiin Pilvilinnaksi. Matias ja hänen veljensä olivat kouluikään asti kotikasvatettuja, eli Niina toimi kotiäitinä ja ei hätää, palataan kotiäitiyteen vähän myöhemmin. Lapsena Matias tykkäsi urheilla ja leikkiä veljensä kanssa suurella pihamaalla, mutta yksi harrastuksista nousi nopeasti muita tärkeämmäksi. Musiikki on aina ollut niin kuin tärkeää, että sekä mun äiti että isä kummatkin musiikista tykkäsi tosi paljon ja minä ja mun veli oltiin aika levottomia, kummallakin ADHD ja näin, niin meille soitettiin suomalaisia lauluja niin kuin Tapio Rautavaaraa ja tämmöstä ja niihin me sitten nukahdettiin ja sitten myös vanhemmat kuunteli paljon niin kuin Frank Sinatraa, Michael Jacksonia, Elvis Presleytä tämmöstä ja tavallaan niin pienestä kun mä muistan, niin mä aloin sitten laulaa veljen kanssa tai yksikseen äitille ja perheelle ja siitä se vähän niin kuin lähti, että jotenkin se laulaminen ja musiikki on kyllä aina ollut tosi lähellä sydäntä, se on ollut jotenkin semmoinen luontainen asia. Matiaksen ensimmäinen TV-esiintyminen oli semmoisessa sarjassa kuin Mikkosten maailma, jonka alkaessa Matias oli 5-vuotias. Tämä oli perheen oma reality-ohjelma, joka pyöri 4 vuonna 2009 ja vuonna 2011 siitä julkaistiin DVD. Tämä sarja sai osakseen aika paljon kritiikkiä ja herätti ihmisissä paljon tunteita ja mä haluan vähän avata, että miksi näin. Kuten näette, mä oon hallinnut tätä DVD käsiini ja mä oon katsonut tää sarja 8 jaksoa. Mikkosten maailmassa seurataan aika oletetusti perheen arkea ja juhlaa,
mutta tämä sarja kuitenkin erottuu muista tämän tapaisista sillä, että Timothea ja Niina puhuu tosi paljon politiikasta ja omista arvoistaan. Perheenvanhempien arvot on tässä sarjassa tosi konservatiivisia, ja tässä on esimerkiksi kohtauksia, jossa kritisoidaan samansukupuolisten avioliittoa ja feminismiä. Avioliitto on miehen ja naisen välinen liitto. Se on se avioliiton tarkoitus, että se suojaa myöskin lapsen tulevaisuuden. Antaa ne mahdollisuudet. Lapsi ei ole lelu, eikä lemmikki, eikä mikään muukaan tamagutsi siinä välissä. Ei. Siihen voidaan löytää se tapa suhtautua, mutta se ei voi olla sitä, että ruvetaan ikään kuin avioliiton kaltaisesti siunaamaan samaa sukupuolta olevien. Ei, koska se avioliittoa ei ole tarkoitettu miehen ja miehen välille tai naisen ja naisen välille. Ei. Jos se on jäänyt jollekin epäselväksi, että minä en ole feministi. Määrätyssä asioissa kyllä naisasia nainen, mutta en todellakaan sen enempää. Alkaa yököttää tämä tämmöinen kiihkofeministi, jota tämmöiset kaiken maailman annemoilaiset harrastaa. Heillä on niin kuin G-piste ja aivot vaihtaneet paikkaa. Tämä ohjelman konsepti on jotenkin tosi erikoinen, ja mä oon oikein saanut koppia, että kelle tämä on tehty. Tässä perheen lapset Matias ja Mikael toimii lähinnä semmoisina comic reliefeinä niin kuin näiden vanhempien poliittisten mielipiteiden välillä, ja se musta katsojana tuntuu jotenkin omituiselta. Minusta tulee isona aika kuuluisa. Ainakin yritän päästä siihen. Eihän sitä tiedä, tuleeko lauluista kuuluisaksi vai ei. Me olemme olleet tämän julkisuuden hampaissa nyt yhteensä 50 vuotta. Niin. Sinä 40 ja minä 10. Mä myös valitsin satunnaisesti 2 jaksoa Mikkosten maailmassa, ja mä laskin ihan itse Excelillä, että millaisista elementeistä ne koostuu. Ja kuten te näette, niin Mikkosten maailmassa tosiaan käsiteltiin aika isoja aiheita. Huomioikaa kuitenkin, että mä tein noin taulukot silleen aika mielivaltaisesti, että mä päätin, että milloin mikäkin keskustelu on poliittista ja milloin se on jotain muuta. Mä uskon, että noista kuitenkin pystyy vähän havainnoimaan, että millaisesta ohjelmasta on kyse. Tätä sarjaa myös markkinoitiin tosi kärkevästi. Mä en ole ikinä aikaisemmin kuullut tämmöisestä tempusta, mutta Nelonen järjesti semmoisen tekstiviestiäänestyksen, että pidetäänkö Mikkosten maailman ohjelmistossa sen ensimmäisen jakson esittämisen jälkeen. Ihan alkujaan tosi absurdi ajatus, että sun täytyy maksaa tekstiviestiäänestyksestä, että sä et halua nähdä jotain ohjelmaa sun telkkarista. Mut se, mistä mä tykkäsin, oli, että nämä tekstiviestien tuotot, ne lahjoitettiin ilmastonmuutokseen hidastamiseen, kun sarjaa mainostettiin esimerkiksi tämmöisillä klipeillä. Et kun puhutaan ilmastonmuutoksesta, niin Herra Jumala, silloin kun kun oli jääkausi, niin oliko silloin autoja, tehtaita? Ja sekin tuli. Vaikka Matias ei silloin 5-vuotiaana ole millään tapaa päättänyt tästä sarjasta tai sen sisällöstä, niin mä halusin tietää Matiaksen näkemykset tästä sarjasta ja sen saamasta kritiikistä. Nelosen silloinen tiedotuspäällikkö oli sanonut jossain STT-jutussa, että sarjasta tuli pääosin negatiivista palautetta ja anonyymit kirjoitukset oli ollut jopa aggressiivisia. Niin mikä siinä ohjelmassa ärsytti katsojia? Mun vanhemmat, niin heillä oli omat mielipiteensä, eikä he pelännyt millään lailla niitä sanoa, tuoda ilmi. Mikkosten maailma, niin se oli sekoitus sitä, että puhuttiin vakavista asioista ja sitten katsottiin meidän perhe-elämää. Ja nämä asiat, mitä mun vanhemmat sano, niin oli semmosia, että ymmärrän, että moni on ollut heidän kanssa varmasti eri mieltä. Ja se, että miten nämä asiat tuotiin ilmi, niin oli tietyllä lailla räikeää ja näin, että jotkut varmaan miettii, että miten ne kehtaa sanoa noin televisiossa. Suomessa ikävä kyllä semmoiset ihmiset yleensä, jotka uskaltaa sanoa mielipiteensä suoraan muiden mielipiteitä miettimättä, niin semmoisista ihmisistä ei tykätä. Siinä oli osioita, jotka oli ehkä saattoi olla tarkoituksellakin provosoivia, jos vertaa nykypäivään, että kuinka paljon enemmän huomiota sä saat sillä, että sä lausut suustas vaikka semmoisia asioita, mitkä herättää keskustelua tai vihaa tai jotain muuta vastaavaa, kuin sillä, että sä myöntäilet asioita, niin sillä on aika iso ero. Ohjelmassa herätti mielenkiintoa se, että miksi nuo lapset on tossa, että ne on noin pieniä. Ja samaan aikaan aikuiset puhuu jostain vakavista asioista ja kertoo mielipiteitänsä ja sitten tässä on nämä lapset, niin sekin toi paljon kritiikkiä. Ja
Suomessa ei oltu ehkä silloin nähty vielä ton tyyppistä ohjelmaa. Tuntuuko siltä, että sun vanhemmat sitten ansaitsi jotakin niistä kritiikeistä, mitä se ohjelma sai? Ihmisillähän on oikeus niin kuin mielipiteeseen ja näin. Ja en mä välttämättä itsekään ole aina samaa mieltä mun vanhempien kanssa asioista. Silloin mä olin niin pieni, että en mä edes niin kuin ymmärtänyt, mistä he keskustelevat. Et mulla ei ollut niin kuin antaa juuta eikä jaata heidän mielipiteisiin, mutta siis niin kuin kaikki ihmiset ansaitsee kritiikkiä. Eikä mun vanhemmatkaan ole täydellisiä, että varmasti on asioita, missä niin kuin hekin on ollut jollain lailla väärässä, tai on asioita, mitkä hekin olisi voinut tehdä niin kuin paremmin. Mä palaan vielä siihen, sä sanoit, että osa kritiikistä oli just sitä, että teidät on pienenä laitettu kamera eteen ja televisioon, niin haittaisiko se ikinä sua? Siinä on ollut hyvät ja huonot puolensa. Et niin kuin ennen mitään mun niin kuin omia musajuttuja, jos joku ulkopuolinen mut ties, niin se johtui mun vanhemmista. Ja ihan pienestä saakka vanhempien kautta minä sekä mun veli ollaan oltu julkisuudessa. Niin kyllä mä voin sanoa ihan suoraan, että on mua muun muassa kiusattu sen takia, kenen lapsi mä oon. Tai mua on kiusattu siitä, mitä mun vanhemmat on sanonut. Mutta jos vois mennä ajassa taaksepäin, voitaisiin tulla uudelleen siihen keskusteluun, missä mun vanhemmat keskustelee, että laitetaanko Mikaelia ja Matiasta niin kuin julkisuuteen vai ei. Ja mulla olisi jotain päätäntävaltaa siihen hetkeen, niin mä sanoisin edelleen, että kyllä. Se on tuonut niin paljon mahdollisuuksia ja kokemuksia, semmoisia kokemuksia, mitä niin kuin monet muut ei pääse niin kuin ikinä kokemaan. Kaikki se niin hyvät kuin huonotkin asiat on tehnyt musta semmoisen ihmisen, mikä mä tänä päivänä olen. Tuliko se kritiikki sulle asti siitä ohjelmasta, Mikkosten maailmasta? Sä niin kuin, tuntuuko susta siltä, että teidän perhettä niin kuin vihattiin tai että teillä oli vihaajia? Joo. Varsinkin tämän ohjelman jälkeen tai ohjelman aikaan, niin kyllähän sitä vihaa niin kuin oikeasti oli. Meidänhän taloa muun muassa tai meidän tonttia koitettiin niin kuin polttaa silleen, että tuli mönkkäreillä porukkaa, jotka levitti bensaa ympäri meidän tonttia ja yritti sytyttää sitä tuleen. Onneksi ei ehtinyt tapahtua niin kuin mitään sen vakavampaa. Meidän roskakatos rikottiin, meidän valvontakameroita ammuttiin ja sit mä muistan kans kerran, niin kun oltiin menossa Mäntsälään mun broidin kummeille ja mun faijalla oli semmonen iso Chevroletti, missä oli meidän firman logo, joka totta kai vaikutti siihen, että siitä tajus heti, että kenen auto se on. Ja faija käveli niin kuin sieltä kukkakaupasta takaisin autolle, niin tulee joku mies ja huutaa, että nyt mä Mikkonen tapan sut tai jotain. Mä en muista mikä sillä oli kädessä, vai oliko sillä mitään kädessä, mutta sen mä muistan vaan, että faija vetäsee oven kiinni ja lähtee niinku pakittaa ja sitten se hakkaa meidän niinku autoa ja näin, että siis niinku, siinä on muutamia niinku silleen tavallaan esimerkkejä ja sitten totta kai se mitä kuuli koulussa, se mitä lapset tossa iässä sanoo sulle, niin ne on paljon sitä, mitä niiden vanhemmat on sanonut ja sitten toistaa sitä sulle. Kyllä kaikki noi vaikutti siihen, että kyllä mä niin kuin huomasin, että jotkut ihan oikeasti vihaa meidän perhettä. Ja miltä se on ihan pienen sitten tuntunut? siis onhan se ollut tosi pelottavaa. Mutta en mä ole tajunnut, mä oon vaan miettinyt silleen, niin kuin, että taas meidän niin, että miksi talo yritetään polttaa. niin, että miksi ihmiset niin kuin vihaa meitä. Niina Mikkonen myös esiintyi Yle Aamu-TV:ssä vaan pari kuukautta ennen kuin Mikkosten maailmaa alettiin näyttää TV:ssä. Niina esitti semmoisessa väittelyohjelmassa aika omalla tyylillään näkemyksensä siitä, että lapsia ei tulisi laittaa päivähoitoon. Mä en voi tuota koko haastista näyttää, mutta suosittelen vahvasti sen kyllä katsomaan. Meillä on yksi kysymys tänään. Pitäisikö lapset hoitaa kotona vai päiväkodissa? Ja kotihoidon puolesta kotirouva Niina Mikkonen. Kotiäiti. Kotiäiti, anteeksi. Päivähoidon puolesta kirjailija Jarkko Tontti, huomenta ja tervetuloa. Kiitos ja hyvää huomenta. Tulokset on selkeät ja ne on yksiselitteiset.
Mitä varhemmin lapsi menee päivähoitoon, sitä paremmin hän pärjää elämässään, alkaen koulumenestyksestä päätyen syrjäytymisriskeihin ja niin edelleen. Mulla on täysin vastakkainen näkemys ja mun mielestä on surullista kuunneltavaa tällainen, että tämähän on ihan tämmöistä totalitarismia ja fasismia, joka on jo tuttua Hitlerin ja Mussolinin ja Stalinin ihan heidän ajoista lähtien ja 30-luvun. Vastusti jyrkästi äitien menoa töihin. Joo, tiedän. Ja tiedätkö, mistä se johtuu? Siitä syystä, että he tarvitsivat itselleen uskollisia jäseniä ja he tiesivät, että jos lapsia syntyy kotona, niin niitä syntyy enemmän sellaisille naisille, jotka on kotona, kuin sellaisille, jotka on töissä. Ja sinä varmasti tiedät myöskin Himmlerin, joka keksi Lebensbornin. Tehtailtiin lapsia. Entisessä Itä-Saksassa. Entäskö siihen päivähoitoon? Joo, niin, mielellään sä menet sinne, juu. Tämä esiintyminen herätti aika paljon keskustelua mediassa ja internetissä, enkä yhtään sitä ihmettele. Tuon videon joidenkin kommentteja perusteella on myös katsottu niin kuin opetustarkoituksessa useammassa koulussa, mikä on jotenkin tosi hauska ajatus. Musta kuitenkin tuntuu, että tämmöinen mediahuomio ja siitä seurannut Mikkosten maailman hate-watchaaminen on ollut ihan Mikkosten pussiin pelaamista ja ehdottomasti laskelmoituu. Mä en epäile hetkeäkään, etteikö Niina olisi ollut tuossa väittelyssä kotihoidon puolesta, mutta mä kuitenkin uskon, että tonne kuvauksiin on niin kuin lähdetty vähän sekoittaa pakkaa. Tietää, että perheen oma reality show julkistetaan saman kevään aikana. Matiaksen seuraava julkinen esiintyminen oli 2010 kuvatus dokumentis nimeltä Nykänen omin sanoin. Dokkaris Matias näyttelee nuorta Matti Nykästä ja laulaa myös tämän Mäkikotkan tuotantoa. Vain mäkimies voi tietää sen. Eli joka tappelussa mukana kyllä. Kyllä välillä pelotti ja välillä kyllähän mä aina turpikin sain. Matias ja muu perhe oli myös 2010 kuvatussa Karavaanarit TV-ohjelmassa. Tässäkin sarjassa Matias ja Mikael toimii lähinnä semmoisina välikevennyksinä, kun Niina ja Timo puhuu jotain vakavia. Henkilökohtaisesti noissa poikien kohdelluksissa on paljon enemmän viihdearvoa mulle kuin noissa vanhempia keskusteluissa. Mikkosten pojat ovat suuria Michael Jackson-faneja. Michael Jackson, popin kuningas, kuoli viime vuoden kesäkuussa sydänkohtaukseen. Niin elämä oli melkein lapsesta saakka vaan työntekoa. Michael Jackson sai lapsen seksuaalisesta hyväksikäytöstä syytteen. Uskon, että hän ei sellaista haluaisi tehdä. Kun olen kuullut, että hän rakasti lapsia, siis rakasti lapsilajia. Karavaanareiden jälkeen Matiaksen julkiset esiintymiset on ollut aika minimissä ennen musahommia. Olisi voinut kuvitella, että alakouluikäisenä TV-esityksissä olisi ollut jotain hyötyä niin kuin kavereiden hankkimisessa, mutta Matias saa osakseen siitä lisää kiusaamista. Mua kiusattiin siinä eskarista vitosluokkaan. Osa kiusaamisesta liittyi just niin kuin mun vanhempiin. Ja sitten ehkä se, että kun puhuttiin mun lapsuudesta, siitä, että on kotona kasvatettu. Yleisesti kaikki muut, varsinkin semmoisessa pienessä kylässä, missä me asuttiin, niin ne on ollut päiväkodista saakka yhdessä. Ja sitten sä tuut sinne tavallaan vähän niin kuin ulkopuolisena. Ja mä käyttäydyin hyvin eri lailla kuin moni muu lapsi. Just sen takia, että mä en ehkä ollut paljon tekemisissä mun omaikäisten kanssa. Se, että sä tuut eskariin ja sä puhut kirjakieltä, niin hädin tuskin sun ikätoverit edes välttämättä ymmärtää sua. Ei lapsena ymmärretä tuommoista asiaa kuin erilaisuus. Sitten en mä voi väittää, että mä olisin ollut puhdaspulmunen itsekään, että totta kai sit jossain vaiheessa, kun sua kokonaan kiusataan, niin jossain vaiheessa alat myös kapinoimaan vastaan. No. Ja se, että olisinko mä joskus ollut niin heikko, että mä olisin vaikka kostomielessä kiusannut jotain toista, niin ikävä kyllä olen. Ja siitä, jos joku näin kokee ja muistaa, niin siitä olen erittäin pahoillani. Mutta siis niin kuin, että en mä väitä, että mä olisin ollut vaan se uhri tai tälleen näin. Mutta siis mua kiusasi omanikäiset ja vanhemmat sekä mua että mun veljeä ja ihan niin fyysisesti kuin henkisestikin. Mulla tuli mieleen tosta, että teidät oli niinku kotikasvatettu ja sun äidillä on tunnetusti siitä ollut tosi tiukka mielipide. Niin olisiko sulla ollut jotain toiveita, että olisi päässyt sinne päivähoitoon? Mä oon hyvin niinku etuoikeutettu siinä, että mut on kasvatettu kotona. Mä oon siitä onnellinen, mutta sitä mä oon miettinyt, että jos mä joskus saan omia lapsia,
niin just näiden mun omien kokemuksien takia, niin kasvattaisinko mä omat lapset kotona, niin en välttämättä. Et kyllä mä koen, että sillä olisi voinut olla tekemistä, jos mä oisin ollut enemmän muiden lasten kanssa. Mä uskon, että mä olisi silti kiusattu, koska sä oot 2000 ihmisen kylässä, missä on koulu, missä on 125 oppilasta, ja sun vanhemmat on julkisuuden henkilöitä, ja jos sä oot itekin välillä lehdissä tai TV-ohjelmassa, niin varmasti olisi kiusattu. Mutta en mä tiedä, olisiko se voinut muuttaa jotain asiaa, mutta se, että olisi ollut helpompi integroitua omanikäisten kanssa tavallaan ehkä, niin uskon, että olisi, jos se olisi vaikka välillä ollut siellä päiväkodissa. Vuoden 2011 lopulla Mikkosten perhe koki kovia, kun Matiaksen isä Timotea Mikkonen sai useita aivoinfarkteja, joiden takia hän vammautui, menetti muistinsa ja näkönsä. Matiaksen äiti Niina on puhunut niin avoimesti medialle näistä asioista, niin mua kiinnosti myös Matiaksen kokemus tästä isän sairastumisesta. Matias oli tapahtuma-aikaan 8-vuotias. Surullisempiin aiheisiin haluaisin puhua sun isän sairastumisesta. Tosiaan muista sanoa, jos joku kysymys on semmoinen, mistä et halua sanoa, niin täysin ok, että sanot vaan. Korjaus mä oon väärässä, mutta 2011 lopulla sun isä sai aivoinfarkteja, jonka myötä sokeutui ja vammautui. Sun äiti on puhunut siitä aamusta, kun tää tapahtui, ja sä olit veljes kanssa kotona, niin muistat sä jotain tästä aamusta? Ikävä kyllä muistan, vaikka ei ehkä haluiskaan muistaa, mutta muistan kyllä siis, oli ihan perus päivä, ei siinä mitään. Ja Fajalla oli paha astmakohtauksia Faija saa aika usein ja aika pahojakin, että ne välillä vei niin sairaalaan ja näin. Ja sitten meillä oli silleen, että tässä oli mun ja mun veljen huone, sitten meillä oli siinä välissä niin kuin semmoinen kylppäri ja sitten siinä oli 2 ovea, että siitä oli tavallaan niin kuin suoraan pääsy mutsin ja Fajan makkariin. Ja sitten yöllä me kuultiin, tai niin kuin herättiin Broidin kanssa ääneen niin kuin vessassaan ja Faija oli siellä niin kuin ihan silleen tosi hikisenä ja vihreänä ihan. Ja, silloin vielä, totta kai me pelättiin jo silloin, mutta vaikutti niin kuin astmakohtaukselta ja näin. Ja sitten me koetettiin mennä takas nukkuun, mutta ei siinä ihan sit unta enää saanut. Ja sitten se jatkui ja Fajalkin oli tää, mikä valitettavasti monella perisuomalaisella miehellä on, että viimeisen saakka vältetään sitä lääkäriin menoa. Ja Faija oli vaan silleen, että koitti rauhoitella meitä kaikkia, että kyllä tää tästä, että mä menen tohon lepäämään ja näin, mutta sitten se niinku paheni ja sitten jossain vaiheessa niinku tilanne alkoi mennä huonommaksi ja Faijalla alkoi niinku puhe sammaltaa ja tasapaino mennä ja näin. Ja siinä kohtaa äiti soitti ambulanssin ja mä muistan, että minä ja mun veli juostiin se meidän mäki alas avaamaan portti ambulanssille ja sitten aika lailla kun ensihoito tuli, niin vähän ennen sitä, niin Faijalla alkoi tulla niinku vaahtoa suusta ja sitten niinku meni tajuttomaksi ja se oli niinku päivä, milloin koko meidän elämä muuttui. Sitten onneksi vaikka asuttiinkin Myrskylässä pieni paikka, missä on niinku 1 paloasema, että aluksan sieltä tuli niinku semmoinen ensihoito, mikä on vähän niinku palokunnan niinku tyyppejä. He onneksi ehti tulla nopeasti ja sitten ambulanssi tuli ja sitten Faija lähdettiin suoraan Medihelillä kiidättää sitten tänne Helsinkiin. Niinku, ja silloinhan sitä ei vielä tiedetty mikä on, mutta kun puhutaan aivoinfarktista, niin sehän on oikeasti niinku minuuteista kiinni, että selviikö edes hengissä. Siinä on ollut iso onni, että saatiin apua ajoissa, että se, että oliko Faija elämä sen jälkeen enää niin elämisen arvosta, niin kyllä mä uskon, että ainakin jonkun aikaa sen sairastumisen jälkeen se oli semmoinen päivä, minkä muistaa ikuisesti, mikä muutti koko meidän perheen elämän. Sanoit, että muutti koko perheen elämän, niin miten elämä muuttui? Siitä alkoi jakso, semmoinen 1,5 vuoden jakso, että elämä oli aika lailla semmoista, että
Me mentiin kouluun, me tultiin koulusta kotiin, me mentiin sairaalaan, oltiin siellä loppuilta, mentiin takas kotiin. Sen vuoden, puolitoista vuotta tilanne oli hyvin epävakaa koko ajan. Välillä tuli soittoja, että nyt kannattaa tulla, että nyt on viimeiset hetket, mutta sitten ei ollutkaan. Se oli hyvin rankkaa elämänvaihe. Niin kuin mä olin 8, mun broidi oli 9 ja koita siinä sitten niin kuin tavallaan samalla käydä kouluun ja näin, kun sun isä on sairaalassa ja sä oot tiedottomassa tilassa, että oikein edes tajuu kunnolla mitä tapahtuu ja niin kun on koko ajan pelko tavallaan siitä, että menetätkö isäsi ja että sitten kun isä joskus tuosta tokenee, niin millä lailla se tokenee. Hyvin nopeasti me saatiin tietää, että faija ei näe enää ja että on menettänyt muistin ja silloin kun faija ei ollut vielä herännyt, niin ei oltu ihan varma, että pystyykö edes puhumaan tai näin. No mitä tuossa 8-9-vuotiaana voi sitten käsitellä tuommoista? Se on hyvä kysymys. Siis eihän sitä osaakaan käsitellä oikein. Tai niinku, mulla oli myös koulussa aina vaikeuksia, koska mulla oli ADHD, tai on ADHD. Se todettiin mulla vasta myöhemmällä iällä. Ja sitten sen lisäksi vielä kiusattiin koulussa ja näin, niin kun, kyllähän se sitten näkyy kaikkeena niin kun häiriökäyttäytymisenä ja siis näkyy hyvin laajalla tavalla. Niin kun, ei, et sä lapsena, tai mä totta kai jollain tasolla, mutta mä ainakin koen, että en mä osannut käsitellä niitä asioita. Tai mä ainakin koen, että kaikkien näiden asioiden käsittely on alkanut kunnolla vasta sen jälkeen, kun kaikki on tavallaan niin kuin ollut ohi. No. Sun äiti on myös kertonut haastattelussa, että kärsi masennuksesta isäs sairastumisen myötä. Tuli myös talousongelmia ja kielteisiä kuntoutuspäätöksiä ja johti jopa itsetuhoiseen ajatteluun. Ja Nina kertoi Venaisessa julkaistussa artikkelissa ajatuksistaan tappaa itsensä ja muu perhe. Tässä on lainaus sitaatista. Olin horjahduksen päässä kuilusta ja lähellä ottaa lapset ja Timon mukaani. Se tunne oli jotain niin synkkää, ettei sitä voi ymmärtää kuin toinen saman kokenut. Tuntui kuin minut olisi peittänyt musta paksu viitta, jonka alla oli kylmä. Ja artikkelin mukaan Nina oli käynyt sun ja Mikaelin kanssa keskustelua tästä, kun sä olit noin 16 vanha. Niin miltä tuntuu, kun oma äiti kertoo tommosista ajatuksista? Se, että on käynyt tollasen elämänvaiheen läpi, mitä vaikka meidän perhe on käynyt, niin sitä on vaikea, lähes mahdoton ymmärtää ulkopuolisen. Ja meillä on kuitenkin, mä koen, että meidän perheen voimavara on ollut se, että me ollaan aina pystytty keskustelemaan niin kuin ihan kaikesta ja keskusteltu kaikesta tosi avoimesti. Ja varsinkin tälleen vanhempana mä ymmärrän mun äiti ihan täysin, että mun äiti oli omaishoitaja mun isälle. Mun veljellä on ADHD ja Asperger, mulla on ADHD ja ollut paniikkihäiriötä ja kaiken maailman oireita. Ja sit sulla on 3-kerroksinen talo, missä on myös isot kulut. Sen lisäksi sulle on ajautunut päälle siihen niin kuin isän media-alan yritys, mistä eihän äidillä ollut mitään osaamista media-alan yrittäjyydestä tai yrittäjyydestä ylipäätänsä. Äiti on koulutukseltaan niin kuin kampaaja. Yhtäkkiä näin kaikki toi kasaantuu sun päälle. Ja sit hirveä huoli siitä niin kuin omasta miehestä, lapsista, miten sä pidät kaiken tämän paletin kasassa, niin mä en yhtään ihmettele, että hän on ajatellut noin. Kun ihmiset laitetaan noin, joutuu noin kovaan niin kuin paikkaa elämässä, niin väkisinkin sä ajattelet, tai niin kuin, ei ehkä väkisinkin, mutta mä ymmärrän täysin, että hän on ajatellut joskus noin. Ja mä tavallaan niin kuin ymmärrän äitiä ja en millään lailla tavallaan niin kuin... Tässä sitaatissa hän sanotaan, että ei voi ymmärtää kuin saman kokenut, niin sä koet, että sä ymmärrät. Kyllä. Sä oot saman kokenut. Kyllä. Et mä ymmärrän äitiä täysin, ja totta kai silloin, kun sen asian ekaa kertaa otettiin ilmi, niin totta kai se vähän tuntui pelottavalta silleen, että sun äiti sanoo sulle, että mä oon miettinyt, että mä niin kun tekisin näin.
Mutta kyllä mä ymmärrän ihan täysin, koska mä niin kun kunnioitan mun äitiä ihan niin kun sikana ja niin kun moni olisi tossa kohtaa jo saattanut tehdä ton, mitä mun äiti, tai vetänyt iteltään mirrin pois, tai tarttunut korkkiin, niin kuin yleensä suomalaiset tekee, tai olisi vaan laittanut faijan johonkin hoitolaitokseen ja antanut niin kuin olla. Et toi tarina myös, jos puhutaan vaikka mun äidistä ja mun isästä, ja puhutaan vaikka rakkaudesta, hekin oli naimisissa, ja kun ainakin kristillisesti kun mennään naimisiin, niin siinä vannotaan, että ollaan toisten rinnalla myötä- ja vastoinkäymisissä. Mun mielestä toi, jos joku, on tarina siitä, mitä on olla myötä- ja vastoinkäymisissä jonkun tukena ja vierellä. Parin vuoden jälkeen Timon sairastumisesta Matias sai kuitenkin hyviä uutisia. Matias ja Niina oli lähettänyt yhdessä demon muusikko ja tuottaja Maki Kolehmaiselle, joka oli heti ollut kiinnostunut tekemään musiikkia Matiakselle. Maki oli just tuottanut menestyksekkäästi Robinin pari ensimmäistä albumia ja näki Matiaksessa potentiaali. Pienen pojan unelma lauluurasta alkoi realisoitumaan. Me lähetettiin se demo, Maki soitti äitille ja oli silleen, että sun poika osaa laulaa. Ja sitten siinä kohtaa kävi vasta ilmi, että kenen poika mä tavallaan niin kuin oon ja näin. Ja sitten me tavattiin Makin kanssa ja lähdettiin tekemään mulle ekaa biisiä. Ja Maki kysyi, että no mistä sä haluaisit niin kuin laulaa. Sen lisäksi, että kiusaaminen oli läsnä mun elämässä, niin se on myös semmoinen asia ikävä kyllä, mikä on koko ajan läsnä jonkun elämässä. Nettikiusaaminen myös, niin sitten tuli aiheeksi tämä nettikiusaaminen ja sitten siitä tehtiin biisi. Ja biisin on säveltänyt Maki Kolehmainen ja sanottanut Sana Mustonen. Samat tyypit, jotka teki Frontside Ollien. Siitä se sitten lähti ja itse oli joku vuoden prosessi varmaan, että sitä ääniteltiin ja kuvattiin musavideot ja näin ja saatiin pihalle ja loppu onkin sitten historiaa. Sanoit, säveltäjä ja sanottaja oli sama kuin Frontside Olliessa, niin oliko siinä niin kuin tarkoitus tehdä sitten seuraava Robini? Tuottajan näkökulmasta varmasti joo. Musiikki on bisnestä ja mä muistan kun menin äänittelemään dissaa biisiä ja niin kuin Robin oli ennen mua mikkikopissa ja sitten mä menin koppiin. Niin kuin silleen, että totta kai varmasti oli se mielessä, että musta voisi tulla. Oliko se sullakin mielessä? Totta kai mä ihailin Robinia ja Isakkia ja kaikkia näitä, ja he oli jonkunlaisia esikuvia mulle myös, ja mä katsoin heitä hirveästi ylöspäin, mutta kyllä mä mietin silloin vaan, että mä haluan vaan laulaa, niin kuin, että ei mua niinkään se menestys niin paljon siinä kiinnostanut. No, menestystä kuitenkin tuli ainakin ekalle biisille. Dissa sai yli 100 000 näyttökertaa yhdessä yössä, niin miltä se tuntui 11-vuotiaalle pojalle? Se oli aika, siis mä muistan, että no ei siinä paljon saanut nukuttaa, kun se musiikkivideo tuli. Mä muistan, että mä mietin, että jos sen katsoo vaikka 1000 tyyppiä joskus tai jotain semmoista, niin mä mietin, että se olisi ihan siistiä. Sitten mä aamulla herään siihen, että äiti tulee herättää mut, että sun biisi on katsottu näin monta kertaa ja Maki soitti, että sulla on ensimmäinen keikka Elämä lapselle -konsertissa ja näin. Ja sitten mä muistan, että mä menin kouluun, niin koulussa näytettiin koko koululle se mun video ja sen jälkeen ne kaikki 125 oppilasta halus multa nimmarin. Myös ne, jotka ennen oli silleen, niin kuin, ei halunnut leikkeihin mukaan tai syrjiin. Ja kyllähän se sitten lähti aika niin kuin räjähtävästi, niin kuin, tavallaan elämä muuttui siinäkin kohtaa, että sitten kun meni esimerkiksi vaikka Lahdessa kavereiden kanssa tai meni johonkin paikkaan, missä on niin kuin paljon nuoria tai näin, niin kaikki ties sut ja halusi ottaa kuvaa ja näin. Ja se oli totta kai tosi siistiä, mutta samaan aikaan myös niin kuin, kyllä hetkellisesti niin kuin muuttui elämä aika paljon. Joo. Siinä vaiheessa tuntui, että olit niin kuin julkis. Joo, siinä vaiheessa viimeistään, koska ennen sitä niin mähän olin tavallaan niin kuin vaan Timotea tai Niina Mikkosen poika. Mutta sitten yhtäkkiä
mä olinkin silleen Matias ja joku halusi munkaan kuvan sen takia, että mä oon se Matias tai näin, niin kyllä silloin siinä oli semmoinen olo, että ehkä mä nyt oon jonkunlainen julkis. Matiaksen ensimmäinen keikka oli Hartwall-areenalla Elämä lapselle -konsertissa, jossa Matias jako bäkkäri esimerkiksi Isaac Elliotin Halo Helsingin ja Karrikoiran kanssa. Tämä on mun ensimmäinen keikka täällä Hartwall-areenalla. Vähän jännittää. Kyllä mä uskon, että se hyvin menee. Mä esittelen teille vähän backstagea. Täällä on mun tanssitytöt. Täällä on Isaac. Ne ei ole mitään tanssityttöjä. Ne on sun taustalaulajat, Tari. Okei, haluaisin, niin kun, että tästä tulisi mun elämän niin kun, työ. Mä saisin tehdä tätä niin kun, ihan eläkevuosiin saakka. Ja kaiken tämän lisäksi Matias veti varmaan kliineimmän dap-upin ikinä Mikael Gabrielin kanssa. Joo. Mitä? Valitettavasti Ville Kalle tuli kateelliseksi ja teki ihan kaikkensa pilatakseen tämän klipin. My man. Sano my nikka. Jännittää. Ei niinkään se, että Matias siitä suoriudu, vaan mä jännittää se, että mä heti parahdan itkuun, kun mä näen poikani siellä lavalla. Suuri ilo ja kunnia esitellä teille aivan mieletön Matias. Vitsi, mikä fiilis heillä oli, kun he meni sinne lavalle. Ja he kuulee, kun Matiaksen nimi sanotaan, tuli ihan semmoinen aalto, niin Matias. Oli tosi hieno fiilis. Harvapa artisti aloittaa noin niin kuin Hartwall-areena. My heart is breaking. Eka keikka buukattiin Elämä lapselle -konserttiin. Millainen kokemus se oli? Siis ihan niin kuin älytön. Ihan niin kuin älytön. Elämä lapselle -konserttihan nyt on semmonen, että siellähän on aina kaikki Suomen niin kuin kärkinimet. No. Ne, ketä sä oot kuunnellut, ketä sä oot kattonut ylöspäin, niin ne tietää sut. Sä oot niitten kanssa siellä ja se, että pääst niin kuin tapaa ja juttelee ja näin, niin se oli aivan sairasta. Ja kyllä mä muistan, ennen kuin siihen lavalle astui, niin jännitti ihan sikana. Teki mielityyliin oksentaa ja mietti silleen, niin kuin, että en mä halua mennä tonne. Niin kuin oli ihan silleen tavallaan paniikissa. Sitten mä muistan, kun Kata ja Janne spiikkas mut siihen lavalle ja ihmiset hurraa ja on silleen wow ja näin. Ja ensimmäinen askel, kun mä otin siihen lavalle, niin jännitys tavallaan niin kuin lähti. Ja sit se oli niin kuin, mut ihan semmonen niin kuin ikimuistoinen kokemus ja on todella niin kuin kiitollinen ja jotenkin otettu siitä, että on päässyt kokemaan tollaista, koska kyllä mä senkin jälkeen niin kuin suht kookkaille yleisölle välillä esiinnyin, mutta mulle ei ole tulossa ainakaan niin kuin näillä näkyy niitä stadionkeikkoja tai näitä, mitä näillä muilla huipuilla. Että kyllä toi oli mullekin semmoinen vähän niin kuin once in a lifetime kokemus. No. Matiaksen Dissaa-biisi sai osakseen myös aika paljon dislikejä, ja kyllä mä muistan, että silloin junnuna näitä lapsitähtiä piti jotenkin vihata, ja se alkoi niin kuin Justin Bieberistä ja jostain Robinista. Kai me pikkupoikina oltiin sitten vaan kateellisia näiden saamasta suosiosta. Mä kysyin Matiakselta, että miltä tää dissaaminen tuntui. Mä sanoin se. Sehän nyt oli samaa vanhaa kauraa, että jengi niinku vihasta näet. Kyllähän esimerkiksi, jos vertaa vaikka Robinin Frontside Ollie, niin no siinä ei ehkä ollut enemmän dislikejä kuin likejä, mutta olihan siinäkin paljon niinku dislikejä. Et toikin oli kaikki uutta ihmisille. En mä usko, että moni mun ikäinen ajatteli, että tommonen on mahdollista. Että joku mun luokkalainen voisi olla tuolla tekemässä tota. Ja plus se, että onhan mua ollut helppo niin kuin tavallaan. Mä oon ollut toinen silmä vähän roikkunut ja vähän pullee nuori mies. Niin helppohan tommosta on niin kuin, tiedätkö, haukkua. Musiikista voi olla niin kuin ihan mitä vielä vaan. Jotkut tykkäs siitä biisistä aidosti, jotkut ei. Se on ihan täysin fine. Niin kuin, että se, että minkälaisia kommentteja tuli, niin mun mielestä niitä oli hauska lukea. Mun faija joskus sanoi, että kaikki julkisuus on hyvää julkisuutta, kunhan sun nimi on kirjoitettu oikein. Niin. Dissaa menestyksestä. Siitä varmaan sai kuitenkin aika paljon itsevarmuutta. Tuliko sinulla missään vaiheessa semmoinen, että niin kuin I made it -fiilis, että nyt tämä niin laulajaura lähtee tästä ja mennään Robinin jalanjälkiä?
I made it -fiilis ehkä siinä mielessä, että mulla oli se yksi unelma vaan olla laulaja. Ja sitähän mä niinku olin. Se aiheutti kyllä enemmänkin vaan aika isot paineet. Sitä alkoi miettiä sitten, että okei, jos tää lähti tällä lailla, niin kyllä mä sen verran fiksu olin silloin jo, että mä tajusin niinku, että no mä oon nyt tavallaan asettanut itselleni sen standardin. Seuraavankin pitäisi ehkä lähteä. Samaan aikaan mä olin myös silloinkin edelleen niin nuori ja pieni, niin mä vaan menin ja nautin joka hetkestä ja koitin vaan nauttia siitä, että saa laulaa ja esiintyä ja tehdä mikä silloin niin kuin oli se juttu, mihin sulla oli niin kuin palo. Noin vuoden jälkeen ekan biisin julkaisusta niin julkaistiin toinen musavideo, Hyvät tyypit, ja sitten kesäkuussa debyyttialbumi Dissaa nimellä. Millaiset odotukset sulla oli albumin julkaisusta? Silloinhan totta kai niinku niitä jotain Elämälapselle konsertin aikaisia haastatteluja kattoo, niin silloinhan mä sanoin, että toivon, että saan tehdä tätä eläkevuosiin saakka ja näin. Ja silloin ihan aidosti ajattelinkin, niin mä vaan toivoin, että toivottavasti se jollain lailla niin menestyy ja näin, mutta paine oli paljon erilainen siinä mielessä just, että miten tää Dissaa-biisi oli lähtenyt ja sitten kun Hyvät tyypit, niin kyllä sekin lähti, mutta ei läheskään samalla tavalla miten Dissaa. Monet sanoo, että one hit wonder ja ei ne mun mielestä silleen väärässä olekaan. Sitten se ei kuitenkaan lähtenyt ihan sillä lailla, millä lailla olisi toivonut. Mitä sitten, kun se ei lähtenyt sillä lailla, kun sen joku olisi odottanut Dissan jälkeen lähtevän, niin miltä se sitten tuntui? Jollain lailla, niin kyllähän se nyt vähän harmitti tai tälleen näin. Mutta sitten mä jotenkin vaan luotin siihen, että no ehkä sitten seuraava lähtee. Totta kai kaikki tommonen sit vei myös sitä mun motivaatioa alas, mutta kyllä mä silti hyvin pitkään monta vuotta vielä niin kun musiikin parissa koitin hommia tehdä. Matias mainitsi itselleen tärkeiksi biiseiksi semmoisen kuin Sankari, joka on omistettu Matiaksen isälle, ja toinen lemppari oli Hyvät tyypit remix. Palataan vielä nopea kesään 2014. Matias näytteli siinä kesänä elokuvassa nimeltä Hukkakaurat ja aloitti myös tekemään videoita YouTubeen. Tuolla Matiaksen kanavalla on tällä hetkellä reilut 10 000 tilaajaa, vaikka Matias on jo vuosia tehnyt aktiivisesti videoita. Iso osa tuossa kanavan sisällöstä, joka on vielä julki, on kommentteihin reagoimista, mutta on siellä paljon muutakin. Sä oot kyllä aina mun puolella ja tälleen ja elämäntilanteesta huolimatta, niin kyllä saa aina meille koeta kaikkea kivaa järjestää. Ja tästä tulisi aika pitkä video, jos mä luettelisin kaikki hyvät puolet äidistä. Kiitos. Tapa itses. Enpä kuule taida. Videot usein koostu siitä, että sä luet kans näitä ihmisten jättämiä kommentteja, joista jotkut siis oli tosi ilkeitä. Sua haukutaan läskiksi, huonoksi laulajaksi ja kehotetaan tappaa itsesi. Sä oot ollut niinku 11-13-vuotias lapsi. Niin miltä toi nyt aikuisena miehenä kuulostaa miettiä jälkeenpäin kommentteja? No siis, kyllähän mä läski on hyvin ruma sana. Mutta kyllä ne ihan totta on puhunut. Et kyllä mä olin pyöreä. Ja silleen niin, se totta kai, että missä mielessä nuo kommentit on laitettu, niin kyllä siitä voisi joku ottaa itteensä. Ja se, että joku on kirjoitellut, että tapa itses, niin en mä voi väittää, että eikö mulla olisi ollut niitä hetkiä, että se on jollain lailla vähän jollain lailla satuttanut, mutta sitten samaan aikaan mä oon aina miettinyt silleen, että se on ihan eri asia, jos sä sanoisit mulle nyt tässä, että tapa itses. Niin se voisi jopa loukata. Mun on vaikea loukkaantua siitä, jos joku Jari-Pekka 123XXX kirjoittaa mulle tapa itses. Ja mä myös koitin kääntää kaiken sen heitin ja vihan mun ympärillä, niin koitin tehdä siitä, tai teinkin kontenttia. Ja mun mielestä se oli eräänlainen näpäytys myös niille vihaajille. Että ne vaan jaksaa kirjoittaa ja vihaa, ja ne ei tajuu silleen, että mä vaan hyödyn siitä, että vihaatte. Et mulla on aina ollut vähän semmonen outo juttu, mutta jos joku sanoo mulle, että mä en pysty johonkin
tai joku haukkuu mua, niin se on aina motivoinut mua niin kuin todistaa niin kuin se vääräksi. Niin tavallaan mä otin siitä kaiken hyödyn ja ilo irti. Just tällä Matiaksen YouTube-kanavalla Matias usein mainittaa, että uutta musiikkia oltaisiin tekemässä. Debyyttialbumi jäi kuitenkin Matiaksen viimeiseksi. Kuka sulle oli niin sanonut? Siis Maki Kolehmainen on tuottaja. Mä kävin siis laulutunneilla hyvin monta vuottakin. Aina oli tasaisin väliajoin keskusteluita siitä, että uutta musaa ollaan tekemässä. Ja välillä Maki soittikin mulle jotain semmosia niin kuin tavallaan demoja. Mä sit aina vaan luotin siihen ja sit aikaa kului ja meni ja sit jossain vaiheessa alkoi miettiä silleen, että onko tässä mitään järkeä. Jollain lailla ehkä pidettiin silleen, mulla ei haluttu sanoa suoraan niin kuin asioita. Tai näin mä koen tälleen jälkeenpäin, että en halua puhua mitenkään Makista pahaa millään lailla, koska ei Maki todellakaan ollut paha ihminen tai mitään, mutta se vaan, että ehkä mä uskon, että myös se kaikki isän kuolema ja kaikki mitä mulla oli ollut elämässä, niin ehkä mua jollain lailla haluttiin myös silleen suojella tai mulla ei kerrottu niin kuin koko totuutta. Vuoden 2017 alussa Matiaksen isä Timotea Mikkonen menehtyi pitkän sairausjaksonsa jälkeen. Mikkosten perhe oli just muuttanut Helsinkiin, jotta hän olisi voinut olla lähempänä Timoa ja hänen tarvitsemaansa sairaanhoitoa. Matias oli aloittanut yläkoulu edellisenä syksynä. Ennen kuin isä menehtyi, niin olit nähnyt huonossa kunnossa niin kuin vuosien ajan. Millaista oli nähdä isä siinä tilassa? Se, totta kai, se oli ikävää ja stressaavaa aikaa. Ja mä saatoin olla jollain kaverin lyötä ja mutsi soittaa, että me lähdetään taas Fajan kanssa sairaalaan. Tai on monia lukemattomia kertoja, kun mä oon ollut ambulanssin kyydissä Broidin kanssa, kun niin kuin ollaan viety Fajaa sairaalaan. Ja vaikka me oltiinkin tosi nuoria, niin kyllä me sitten alettiin aika nopeasti tajua se, että ei Faija tuu tosta enää niin kuin paremmaksi menee, vaan että se menee niin kuin huonompaan suuntaan. Ja sit se, että sä päivä päivältä hitaasti koko ajan huomaat sen, että kuinka niin kuin loppu alkaa ole lähellä, niin totta kai se tuntui pahalta ja se oli henkisesti raastavaa ja näin, mutta oli kuitenkin aikaa varautua. Kun versus se, että jos ajatellaan, että on perhe, missä isä ja äiti on ihan terveitä, aamulla oot heittänyt isälle heipat ja tuut kotiin ja isä onkin saanut sydärin, niin kyllähän se iskee ihan niin kuin eri lailla tavallaan, niin kuin, että se tulee tolleen äkkiä. Sitten kun se kuolema tapahtui, niin totta kai se tuntui pahalta ja tulee aina tuntua pahalta ja oli ihan hirveetä, mutta se, että kun sä olit nähnyt minkälaiseen tilaan toinen niin kuin menee ja hiipuu ja sä tiesit myös sen, että ei elämä ole enää elämisen arvosta siinä kohtaa, kun sä et pysty puhumaan ja ruoka tulee letkun kautta, sä et pysty liikkumaan, sä oot täysin muiden ihmisten armoilla, niin kun ei toi ole enää elämää, niin siinä kohtaa niin kun tavallaan parempi paikka on tuolla. Puhuuko isä ikin teille? Pystykö enää puhua, että haluaako elää? Pysty. Sitten kun niin Faija kotiutui ja pääsi niin sairaalasta pois, niin kyllähän Faija vielä niin pystyi hetken aikaa sitten, kun Faijaa kuntoutettiin ja näin, niin kyllä niin se riippui päivästä, mutta tosiaan se lähimuisti Faijalla oli huono lähimuisti, mutta niin terävinä päivinä, niin kyllä Faija komensi meitä edelleen ihan niin tavallaan samalla lailla kuin ennenkin, tai sanoi, että onko läksyt tehty tai jotain tommosta, ja hän pystyi syömäänkin jotenkuten itse vielä ja avustetusti pystyi äitinkaan niin kävellä. Mutta sitten mä sanon, että varmaan kaikista hirveämpiä hetkiä oli ne, kun Faijalla oli niin virkeä päivä, että se tajus, missä tilassa se on. Niin silloin hän itki ja sanoi, että mä haluan kuolla. Ja mä ymmärrän sen ihan täysin. Mutta ne oli tosi rankkoja hetkiä. Miten tollasta voi käsitellä nuoren miehen? Se on jälleen kerran en mä tiedä. Jotenkin musta tuntuu, että silloin
ei niitä edes silleen käsitellyt, sä vaan niinku tavallaan jollain lailla turruit ja menit vähän eteenpäin. Tai ainahan ihminen käsittelee asioita jollain tavalla jotain kautta, mutta silleen tietoisesti käsitellyt, niin ei ehkä, että mä oon ehkä käsitellyt näitä asioita vasta kaiken sen jälkeen. Koska siinä tilanteessa se on eräänlainen selviytymiskeino myös olla käsittelemättä. Koska jos sä alat käsittelemään asioita, niin sä murrut, sä et kestä. Nyt kun noista tapahtumista on jo monta vuotta ja on aikuiseksi kasvanut, niin nyt vasta noita asioita on alkanut oikeasti silleen käsittelemään. Ja mä uskon, että se on semmoinen prosessi, että varmaan noita asioita käsittelee koko loppuelämänsä, eikä pysty päästä täysin ikinä varmaan noista asioista yli, mutta niiden kanssa oppii elämään. Matias kertoi, että muutto lähiöön Itä-Helsingissä oli muutenkin iso muutos ja jollain tavalla myös shokki. Matias löysi siitä kuitenkin myös hyviä puolia. Matiaksen musahommia pidettiin niin kuin siistinä juttuna eikä asiana, josta häntä kiusataan. Ja Matias löysi myös nopeasti uusia ystäviä. Valitettavasti myös vaikeuksia riitti. No paljon tapahtui kuitenkin tuossa 7-luokan yläasteen alussa. Miten pysyi elämänhallinta kunnossa? Pystyitkö käymään koulussa jne? Huonosti. 2 viikkoa me oltiin ehditty asua Helsingissä, kun faija kuoli. Ja mulla oli just todettu silloin ADHD, kaikki sopeutuminen uuteen paikkaan ja näin, niin kyllä se oli niinku semmonen, että koulu tuli käytyä tosi huonosti ja sekin mitä mä koulussa olin, niin mä käytin sen ajan ihan johonkin muuhun kuin opiskelemiseen. Et vaikka oli minkälaiset rauhoittavat lääkitykset, niin en mä ainakaan rauhallinen ollut. Ei siinä, että mä olisin tyhmä tai näin, mutta mua ei ole vaan ikinä oikein kiinnostanut koulu. Mua ei ole ehkä luotu istumaan koulun penkillä. Ja sitten kun ottaa noin kertoimet siihen mukaan, niin no eihän se elämä todellakaan hallinnassa silloin ollut. Purkautuiko toi paha olo jollain tavalla? Joo, no sitä oli jo ala-asteella, mutta tuli tapeltua, tuli tehtyä tyhmiä niinku asioita silleen, käyttäydyttyä niinku huonosti. Kaikkea semmoista, mistä mun äidin ja isän vihaajat saa varmaan nyt, ne on ihan kikseessä. Nyt se poika myöntää, että se on ollut ongelmalapsi. Mut näin on. Mä oon ollut ongelmalapsi. Kyllä niinku Itä-Helsingissä partioivat poliisit, niin kyllä niinku ties mut tai meidän porukat ja tuli välillä jututtamaankin meitä silleen niinku joistain, mitä me oltiin tehty. Tuli puhua vähän järkeä, mutta silleen, että olisi joutunut johonkin, tiedätkö, vaikka maksamaan jotain sakkoa tai oikeuteen tai jotain tämmöistä, niin semmosia tyhmyyksiä, niin kuin, niistä ei ainakaan jääty kiinni. Minkälainen suhde sulla on ollut päihteisiin noihin aikoihin? No ensimmäinen alkoholikokeilu oli jo tapahtunut niin kuin ennen kun muutti Helsinkiin. Tosiaan varsinkin kaikki päihteet alkaa vähän jollain lailla kiinnostaa, että melkein jokainen on varmaan ala-asteella vannannut, että mä en tule koskaan polttaa tupakkaa tai juomaan alkoholia tai jotain muuta tämmöistä. Tulihan niitä kokeiltua, mutta on käynyt hyvä tuuri silleen noiden päihteiden kanssa, että on jollain lailla pysynyt järki päässä, mutta en mä usko, että päihteet oli se, mikä vaikutti elämässä kauheasti, vaan enemmänkin just se, että mikä kaikki oli tapahtunut ja sitten se, että oli pienen miehen sisällä niin paljon tunnetta ja semmoista, mikä koitti päästä ulos, mutta sitä ei osannut kanavoida tai purkaa, niin sitten oli vaan jotenkin ihan out of control. Moni nuori oireilee tuossa iässä samanlaisin tavoin. Mitä sä sanoisit nuorille, joka purkaa pahaa oloa tälleen ja haluaisi muuttaa jotain? Nythän kun me katsotaan niin kuin nykypäiväistä tilannetta, on selvästi ihan liikaa nuoria, joilla on paha olla. Vaikkei oiskaan läheskään käynyt näin rankkoja asioita läpi. Esimerkiksi mullakin on kavereita, jotka on ollut ihan hyvästä perheestä ja asiat on ollut hyvin, mutta silti ne on onnistunut pilaamaan niin kuin elämänsä just päihteellä ja sitten loppujen lopuksi on lähtenyt niin kuin pois keskuudestamme. Vaikka sulla olisi tavallaan kaikki kortit olisi osunut hyvin, niin sä voit omalla tekemisellä silti pilata sun elämän, niin koittaisi pitää järjen päässä ja päihteistä koittaisi pysyä erossa, kaukana, mahdollisimman kaukana. Varsinkin jos sulla on paha olla, niin ei todellakaan pidä
koita löytää joku harrastus tai tapa, miten sä voit kanavoida, vaikka on sulla sitten paha olla tai jos sulla on ylimääräistä energiaa tai näin. Mulle itselle esimerkiksi kamppailulajit on niinku ollut mulle se, mikä on niinku jollain lailla voisi sanoa, että pelastanut. Varsinkin jos on vaikka taipumusta semmoiseen tappeluun tai tommosen, niin mene johonkin kamppailulajisalille. Siellä sä voit testaa, oot sä kova jätkä. Tappeliminen ei ole siistiä tai mikään tommonen. Nämä kaikki Roadman-ilmiöt ja tämmöiset, niin ette te ole kovia jätkiä. Tai silleen, että te voitte luulla ehkä, että se on siistiä. Mä en sano, että älkää hengätkö ulkona, mutta älkää lorviko ostareilla niin kuin minä. Se ei ole nuoren ihmisen paikka. Ja älkää ottako liikaa vaikutteita jostain topboista tai jostain. Missä vaiheessa sä itse ja miten sä sitten muutuit? Se oli 8-9 välissä. Tajus, että okei, mä rakennan mun omaa tulevaisuutta nyt. Ja tavallaan päässä joku mutteri, joka oli huonosti kiinni, niin meni paikoille ja tajus niin kuin silleen, että nyt olisi aika niin kuin herätä. Että vaikka sulla on kuinka paha olla ja näin, niin ei sun tarvi olla katkera maailmalle. Että se, mitä sulla on elämässä tapahtunut, niin voi, että nyt jatko on niin kuin susta itsestä kiinni. Alkoi kiinnostaakin koulu, koska tajus sen, että hei, kohta pitäisi hakea johonkin kouluun ja näillä arvosanoilla kukaan ei ota mua. Sitten alkoi tajus sen, että mä oon aika räkis, kun mä hengailen tuolla ostareilla tai niin kuin koitan olla jotain, mitä mä en ole. Mä toivon, että just jos joku nuori niin kuin tätä katsoo, tai miksei vanhakin, niin toivon, että mahdollisimman monelle vinksahtaisi samalla lailla ne ruuvit paikalleen kuin mulla mahdollisimman ajoissa. Et se ei ole kuitenkaan helppoa, varsinkin jos sä oot semmoisessa tietynlaisessa piirissä ja porukassa. Se ei ole niin helppoa lähteä tekemään sitä kääntösuuntaa, mutta jos teillä on, ajatellaan näin vaikka niin kuin nuorille, että jos teillä on vaikka joku kaveriporukka tai jengi tai gängi, niin sä voit olla se ensimmäinen esimerkki, joka lähtee kohti parempaa. Ja voit koittaa saada ne muut sun jengiläiset niin kuin seuraamaan sua. Ja sit sä voit olla niiden johtaja, se joka johtaa paremmalle tielle. Ja jotkut jää ehkä taakse. Niin, mutta sit sä et voi mitään. Sit se on niiden menetys, mutta jos ei yritä, niin ei koskaan niin kuin, tavallaan voi nähdä tuloksia. No, vaikeuksista huolimatta Matias sai nostettua kouluarvosanoja sille tasolle, että pääsi ammattikouluun ja suoritti merkonomitutkinnon. Matias koki, että amiksen aikana ja sen jälkeen Intissä aikuiseksi kasvaminen jatkui nousujohteisesti. Ja tässä elämänvaiheessa julkisia esiintymisiäkään ei juurikaan enää ollut, ja kiinnostus myös YouTubeen lopahti. Se oli sitä aikuiseksi kasvamista jollain lailla. Mulla oli onni, että mä pääsin aika nopeasti silleen palkkatöihin. Mä sain niistä sekä rahaa, että sitten suoritettu opintoja samalla. Niin sen jälkeen Inttiä lukuun ottamatta, niin mä oon aika lailla koko ajan ollut palkkatöissä jossain. Ja niin kuin alkanut elää semmoista suht perus normaalia nuoren aikuisen elämää. Sanoit, että oli tuommoista aikuistumista, niin minkä takia kasvua tapahtuu just tuossa amiksen aikana? Toi ikä on nyt semmoistakin, että ehkä se olisi vähän huolestuttavaa, jos ei kasvaisi johonkin suuntaan tuossa kohtaa. Mutta ehkä just se, että sitten kans kun sä alat ottaa harppauksia työelämään ja tälleen näin, niin sit se on vähän pakkokin kasvaa jollain lailla. Hyvin pitkä osa mun lapsuudesta oli just semmoista niin kuin traagista, niin kuin kaikki tää isän sairastuminen ja sen jälkeinen elämä ja isän kuolema ja näin, niin sit pitkästä tai niin kuin sit oli jo jonkun aikaa elänyt semmoista tavallaan suht normaalia tai tasapainoista elämää, eikä enää tarvinnut silleen tietyllä lailla selviytyä, niin ehkä aivojenkin oli niin kuin ehkä sit pystyy antaa itselleen myös mahdollisuuden käsitellä niitä asioita. Ja se, että käsittelee tuntemuksia ja traumoja ja tutkii itsensä ja näin, niin siinä myös samalla kasvaa ihmisenä. Niin mä uskon, että sillä välillä mä tein sitä hyvin paljon. Mikkosten maailma palasi uudistettuna televisioon vuonna 2022, ja tässä uudessa versiossa seurataan Mikkosten perhe-elämää ihan erilaisella otteella kuin 2009.
Tässä sarjassa oikeasti seurataan, että mitä perheet tekee ja millaisia he ovat, eikä keskitytä niinkään mihinkään ulkoiseen pahaan. Mä en jaksanut mitään taulukoita tästä väsää, te voitte ihan itse käydä katsomassa YouTubesta tämän ensimmäisen kauden ja päätellä itse, että millainen sarja tää on. Nyt saatana halpa kaupoin tonne. Kuule, menepä esiintymään sinne. Nyt sinne. Sulla on työttömän paita päällä. Joo. Hei. Mulla on klamydia. Ei herra jumala. Olevinaan joku joulujakso. Nyt ei kiroilla. Ai vittu! Hei! Se oli mun mielestä siisti idea, että tehtäisiin uusi Mikkosten maailma, mutta nykyhetkestä, ja sit se olisi ehkä vähän enemmän silleen niin sanotusti rennommalla ajattelumaailmaan tehty ohjelma, että enemmänkin vaan silleen seurattaisiin, että no nyt minä ja Mikael ollaan kasvettu, minkälaisia lapsia meistä on tullut, ja mielipiteet ei ole ehkä siinä niin isossa roolissa, vaan enemmänkin vaan semmonen meidän perheen ohjelma, vähän niin kuin V-logimainen. Mä oon ainakin tottunut siihen, että ihan mitä tahansa mä teen, niin kuin mikä on julkista, niin joku vihaa tai ei tykkää, mutta tää on yhtiä niitä ensimmäisiä prokkiksia, mistä en kauheammin muista, että olisi kauheasti niin kuin vihaa tullut. Ja en mä tiedä, mistä se johtuu, vaikea sanoa. Mä ainakin pyrin olemaan mahdollisimman aito ja oma itteni. Jos mä ajattelen jostain jotain, mä sanon sen suoraan ja mua ei silleen niin kuin kiinnosta, mitä muut musta ajattelee. Et ehkä se on sitten jollain lailla niin kuin resonoinut. Et on se ollut aika kiva, kun mäkin kun olin kaupassa töissä, niin hyvin monesti joku tulee kassalle ja sanoo, että mä oon kattonut teidän ohjelmaa, että se on tosi hyvä, niin on se tuntunut tosi hyvältä. Miten sulla sitten menee nykyään? Kiitos kysymästä. Nykyään mulla menee ihan hyvin. Mä työskentelen vartijana. Tällä hetkellä on vähän semmoinen ikävä tilanne, uskon, että monella katsojalla on varmasti voi samaistua. Mä koitin Intin puolesvälissä alkaa jo hakea oman alan töitä. Ja en saanut oman alan töitä mistään. Sitten Intin jälkeen tuntui suht luontaiselta niin kuin vartija tai tommonen turvallisuusala. Joo. Toistaiseksi on tehnyt sit niitä hommia ja treenaan, käyn salilla, koitan edelleen saada poskia vähän pienemmäksi. Ja elän ihan semmoista normaalia elämää, mitä varmasti moni muukin mun ikäinen tällä hetkellä elää. Että voisin sanoa, että ihan hyvin menee. Kaikista vaikeuskertoimista huolimatta, mitä elämässä on ollut, niin voisi mennä huonomminkin. Tulevaisuuden haaveita. Tällä hetkellä, jos mä sanon ihan suoraan, niin musta tuntuu, että tällä hetkellä mä oon vähän hukassa. Nyt on käyty armeija, on jo jonkunlainen ammatillinen tutkinto alla. Nyt on tai näin musta tuntuu, että nyt on tavallaan se hetki, että pitäisi alkaa miettiä, että no mitä sä Matias haluat tehdä isona. Silloin junnuna niin se oli aika selvää, mitä halusi tehdä. Mutta kun ne asiat on muuttunut, niin ehkä mun tulevaisuuden tavoite on se, että mä löytäisin jonkunlaisen suunnan, mitä kohti lähtee menemään. Sitten se, että kehittäisi itteensä ja koittaisi elää silleen suht terveellisesti ja hyvin, niin se on ne on tavallaan ne mun tulevaisuuden tavoitteet. Et ei kauhean suuria, mutta tämmöisiä mun mielestä kuitenkin aika oleellisia. Kuullaanko me vielä Matias laulavan? Hyvinkin voi olla mahdollista. Mä en sano ikinä, että ei koskaan. Et jos musta tuntuu siltä, niin miksipä ei. Että laulaminen edelleen, kyllä mä edelleen laulalen. Viimeisin lauluesiintyminen mulla oli mun äidin synttäreillä. Sitten mä oon tehnyt tämmöisiä ystäville, että laulanut vaikka ystävien vanhempien vaikka häissä. Jos mä oon ensi vuonna sitä mieltä, että mä haluankin vielä joskus testaa tätä musiikki- tai laulun juttua, niin sit mä varmaan lähden testaamaan. Musa-auran pohjalta, niin onko sulla jotain vinkkejä sellaisille nuorille, jotka itse haluaisi? Jos sun tavoite on olla vaikka laulaja tai artisti tai ihan mitä vaan, mene rohkeasti sitä kohti, tee töitä ja yritä. En mä tiedä, jos mä nyt lähtisin rakentaa uraa uudelleen, niin mä varmaan lataisin TikTokiin jotain lauluvideoita tai jotain. Kunhan vaan lähtee yrittämään ja kunhan sä luotat ittees ja luotat siihen prosessiin ja harjoittelet, niin kyllä mä uskon, että sillä pääsee pitkälle. Onko sulla nuorille sitten jotain varoitettavaa, jotka haluaa julkisen uran tai olla julkiksi? On. Tässä on hyvät puolet, mutta tässä on myös huonoja puolia.
siinä kohtaa, kun sä alat olemaan julkisuudessa tai sä alat niin kuin menestyä jollain lailla tai saat näkyvyyttä, niin ihmiset alkaa katsoa sua eri tavalla ja reagoi suhun eri tavalla. Ja se, että ihan sama mitä ikinä sä sitten teet, saatat olla esikuva jollekin tai esimerkki jollekin. Se tuo hyvin paljon vastuuta ja paineita. Se, että niin kun tästä saisi toisen jakso, jos alettaisiin puhua niistä niin kun varjopuolista tai näin, mutta se, että some väärentää hyvin paljon sitä, minkälaista se julkisuuden henkilön elämä oikeasti on. Ja sinne laitetaan just semmoista sisältöä, minkälainen kuva ihmisille halutaan antaa. Ja mitä enemmän sulla on se sitten katsojia tai rahaa tai ihan mitä ikinä, niin sitä enemmän on myös ihmisiä, jotka koittaa hyötyä susta ja koittaa käyttää sua hyväksi. Julkisuus on semmoinen, että mä ymmärrän, miksi ihmiset sitä tavoittelee. Se on vähän vaikea tehdä uraa artistina, jos kukaan ei tiedä susta. Jos sulla on intressit silleen, että sä ajattelet, että sä haluaisit vaikka alkaa tuottaa sisältöä sen takia, että ihmiset tietää sut, niin mieti 2 kertaa, niin sanotusti. Mikä on jotain, mitä sä oot oppinut sun isältä, jota sä vielä käytät arkielämässä? Toikin on semmoinen kysymys, että tuohon olisi varmasti monta vastausta, koska isästä on oppinut paljon, vaikka isä ei ehtinytkään terveenä mun elämässä kauhean kauan olla, mutta yksi juttu, mikä faijas erottui monista muista, oli se, että hän ei paljon anteeksi pyydellyt niin kuin olemassaoloaan. Osaa ja uskalla olla ylpeä itsestäsi. Ja ei pidä olla ylimielinen, mutta ei pidä myöskään nöyristellä. Älä ikinä anna kenenkään painaa sua alas. Se on ehkä semmoinen, mitä mä niinku ihailin mun faijassa. Et vaikka silläkin oli kuinka paljon vihaajia tai näin, niin silti se käveli leuka pystyssä ja meni eteenpäin. Mä en osaa olla kun jotenkin ymmällään tästä Matiaksen tarinasta. Mun mielestä on inspiroivaa, kuinka hän pystyy olemaan näin avoin ihan niin kuin silmin nähden vaikeista asioista. Ja siis mulla haastattelua tehdessä meinas nousta tunteet useamminkin pintaan. Mun on sanottava, että Matias on niin kuin yksi vahvimmista ihmisistä, kelle mä olen jutellut, ja vahvoja ollut myös muut Mikkoset. Tää ei ollut tarina täydellisestä henkilöstä ja hänen perheestään, vaan aidosta ihmisestä, joka on kokenut paljon vaikeuksia ja on tehnyt myös virheitä, mutta ei anna näiden asioiden määrittää tämänhetkistä elämää. Kiitos sulle, kun sä katsoit tämän videon. Tää oli iso projekti ja mä mielellään kuulisin ajatuksia tuolla kommenteissa tai vaikka mun Instagramin yksityisviesteissä. Muista myös tilaa tää kanava, nakkaa ilmoitukset päälle. Nämä molemmat auttaa mua paljon ja eikä muuta. Palataan myöhemmin.